Juutalaiset kysyivät Jeesukselta, milloin Jumalan valtakunta tulee? Jeesus vastasi heille, Jumalan valtakunta ei ole sellainen kuin te luulette. Ei voi sanoa, se on täällä tai se on tuolla. Jumalan valtakunta on teidän keskellänne. Jeesus sanoi oppilailleen, myös te haluatte nähdä, kun minä tulen takaisin. Älkää hätäilkö, vaikka ihmiset sanovat, Jeesus on tuolla tai Jeesus on täällä. Älkää te etsikö minua. Kun minä tulen takaisin, se on kuin salaman välähdys taivaalla.